Ei mitään erikoista. Joo. Hyvä. Olitko töissä tänään? En. Oot kotona? Joo. Okei. Tai olit kotona ja olet kotona. Oletko kotona nyt? Kyllä, katona, olen. Kyllä. Joo. Kotona. Kotona. Joo. Hyvä. Okei. No niin. Kuukaudet ensin. Evgeni, voitko sä lukea nyt ääneen kaikki? Lue. Tämmöku he Maaliskuu, huhtikuu, toukokuu, kesäkuu, heinäkuu, elokuu, syyskuu, lokakuu, marraskuu, joulukuu. Kyllä, kiitos. Joo, kuukaudet. Missä kuussa sä olet syntynyt? Syyskuussa. Okei. Syyskuussa. Joo. Syyskuussa. Okei. Entä Lu? Missä kuussa sä olet syntynyt? Tammikuussa. Tammikuussa. Jo. Nyt sano koko lause. Mä. Mä olet syntynyt. Joo. Tammikuussa. Joo, mä olen mä olen syntynyt. Syntynyt. Joo. Tammikuussa. Okei. Hyvä. Kiitos. Entä Peter, missä kuussa sä olet syntynyt? Mä oon syntynyt toukokuussa. No niin, joo. Mä oon syntynyt toukokuussa. Joo. Ja mä oon syntynyt huhtikuussa. Mulla on synttärit ensi kuussa. Ihan kohta. Joo. Okei. No niin. Eli tammikuu ja joulukuu ja helmikuu. Mikä vuoden aika? Joulukuu, tammikuu ja helmikuu. Mikä vuoden aika? Talvi. Joo, kyllä. Kyllä, mä kirjoitan, että tammikuu, helmikuu ja joulukuu on talvea. Joo, on talvea. Kyllä, talvi. Joo. Entä maaliskuu, huhtikuu ja toukokuu? On kevät. Joo, kyllä. Joo, maaliskuu, huhtikuu ja toukokuu on kevättä. Kevät. On kevättä. Kevät. Okei. Mites? Ootapa. Kokeillaan nyt. Näin. Joo. Maaliskuu, huhtikuu ja toukokuu on kevättä. Kevät. Kyllä. Entä kesäkuu, heinäkuu, elokuu ja kesäkuu, heinäkuu ja elokuu? Niin, kesättä. On kesä. Niinpä. Joo, tämä. On kesä. Kesä. Onko hyvä vuoden aika, Evgeni? Kesä. Eli on kumma. Okei. Okay. Missä? Venäjällä. Onko siellä kuuma? Vai missä? Kyllä, koska on ilma on kostea tällä. Ja se okay. On kuin saunassa kesällä joskus. Okei, okei. Joo, täällä Suomessa on mun mielestä viileä. Ei ole kuuma, ei ole kovin lämmintä, ei viileä. Joo. Okei, ja syyskuu, lokakuu, marraskuu. Mikä vuoden aika? Syksy. Mikä vuoden aika? No niin, kyllä, syksy. Joo, syksy. Kevät, kesä, syksy ja talvi. Kuka tuli? Onko Alen täällä vai Nara? Nara? Joo. Joo, moi. Joo. Missä, moi, moi. Missä kuussa sä olet syntynyt? Joulukuussa. Joulukuussa, okei.
Joo, joulukuussa kyllä. Joulukuussa. No niin. Hyvä. Mennään eteenpäin. Katsotaanpas nyt. Joo, Alen on tulossa. Katsotaanpas nyt. Minä vuoden aikana sä olet syntynyt? Minä vuoden aikana olet syntynyt, Evgeni? Syksyllä. Joo, kyllä. Syksyllä. Syksyllä. Mä olen syntynyt syksyllä syyskuussa. Joo, monesko päivä? 17. Joo. Esimerkiksi, kyllä. Monesko päivä? 17. 17. Mitä? Kuukausi. Joo. Syyskuuta. Kyllä, syyskuuta. Joo. 17. 17. Okei, okay. Lu. Minä vuoden aikana olet syntynyt? Talvella. Talvella. Talvella, joo. Monesko päivä? Missä kuussa ja monesko päivä? Joo, anteeksi. 24. Okei. Tammi. Kuukausi? Tammikuuta. Joo. Kahdes. Pieni hetki, mä kirjoitan. Kahdes. Kymmenes. Joo. Kahdes, kymmenes, neljäs. Joo. Elikkä 24. 24. tammikuuta. No niin, nyt on oikein talvella. Joo. Entä Piotr, minä vuoden aikana olet syntynyt? Mä oon syntynyt keväällä. Keväällä, joo. Kyllä. Keväällä. Niin, minäkin olen syntynyt keväällä. Monesko päivä? Ja missä kuussa? 12. Toukokuussa. No niin. 12. Tämä. Joo. Toukokuuta. Toukokuuta. Kyllä. 12. Kiitos. 12. toukokuuta. Hyvä. No entä Nara? Minä vuoden aikana olet syntynyt? Talvella. Joo, olen syntynyt talvella. Talvella. Ja oliko joulukuu? Oli. Joulukuuta. Mm-hmm. Joo, monesko päivä? 23. Joo, 23. 23. Kyllä, joulukuuta. Joo, ja mä kirjoitan 23. Joo, joulukuuta. Kyllä, hyvä. Elikkä Nara on syntynyt talvella ja Lu on syntynyt talvella. Piotr on syntynyt keväällä ja Evgeni on syntynyt syksyllä. Joo, okei, hyvä. Kiva juttu. Mennään eteenpäin. Ootapa, joku on tulossa. Joo. Mikä on sun lempivuoden aika, Evgeni? Voinko sanoa, ehkä talvi. Talvi. Okei. Elikkä tämä. Miksi? Tai kesä, mutta kun ei ole niin kumma. Okei. No, nyt valitse. Valitse yksi. Yksi. No, joo. En talvi tiedä. Vai? Ehkä nyt, eli koronan vuoksi ehkä talve on parempi, koska voi normaalisti istua katona. Ei, okay. Ei hata, okay. Mitä tapahtuu ulkona. Joo. Joo, kyllä. Mun lempivuoden aika on talvi.
Entä sun inhokke? Inhokke. Hyi. En tykkää. Hyi. Talvi on yes. Talvi on ihan yes. Okei, mutta inhokke. Hyi. Molemmat kivat ja syksy. Ja syksy. No niin. Joo. Kevät. Joo, okei. Kevät ja syksy on mun inhokkea. Voi ei. Inhokkea. Okei. Miksi sä et tykkää esimerkiksi syksystä? Miksi syksy on liian paljon, liian pimeä, liian paljon pataa vettä. Se on nukkutaan aina ja masentaa. Joo. Kyllä, syksyllä on pimeä, vettä sataa ja minua nukuttaa, haluan nukuttaa ja en saa untaa. Joo, nukuttaa tai en saa. Nukuttaa, mutta en voi nukua. Ai jaa, okei. Nukuttaa, mutta en saa unta. Joo, kyllä, kyllä. Onko sulla sitten masennus? Kyllä on. Kyllä. Syksyllä. Joo. Ja kaikki on harmaa. Joo, en tykkää. En tykkää syksystä. En minäkään. Joo. Lu, kiitos Jykeni. Lu, mikä on sun lempivuoden aika? Mun lempivuoden aika on syksy. Okei, no niin. Vuoden lempivuoden aika on syksy. Miksi? Koska ilma on kaunis. Ilma, joo. Koko on ketainen. Joo. Ilma on tai saa on kaunis. Kyllä. Anteeksi, mitä keltainen? Koko. Kaikke vai? Joo, everything. Okei. Kaikki on keltaista. Kaikki. Joo. Kaikki on keltaista. Miksi? Keltaista. Joo. Miksi? Kaikki on keltaista. Koska puuta. Joo. Hyvä. On, puuta on keltaista. Joo. Puiden lehdet. Lehti. Leaf. A leaf. Englanniksi. Mm-hmm. Joo. Lehti. Lehti. Puiden lehdet. Joo, ovat värikkäitä. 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 Keltaisia. Keltaista. Kyllä. Puiden lehdet ovat, mikä sana, värikäs, värikkäitä. Värikkäitä. Kuka? Joo, värikkäitä. Mikä sana, mitä se tarkoittaa? Värikkäitä. Värikkäitä. Joo. Colorful. Apua. Joo, kyllä. Suomeksi. Evgeni, Piotr, Nara, apua. On värikkäitä. Paljon väri. Hyvä, kyllä. Paljon värejä. Joo, tai paljon monta väriä. Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. Yes. Paljon värejä. Esimerkiksi? Mitä värejä? Punainen. Joo. Vielä? Keltainen. Hyvä. Vielä? Ruskia. Kyllä. Vielä? Tämä. Kato. Tämä. Väljän punainen. Tämä? Okei. Okay. Entä tämä? Oranssi. Oranssi. Joo. Puiden lehdet ovat punaisia, keltaisia, niinkö? Ruskeita. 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 Oransseja. Okei, okay. Mustia ja oransseja. Joo. Erilaisia, värikkäitä. Kyllä. Hyvä. No, okei. Okay. Entäs talvi? Miksi talvi on hyvä vuoden aika? Katso nyt kuva. Piotr, katso kuva nyt. Esimerkiksi tämä kuva. Miksi talvi? Joo? On talvi. Kyllä, on talvi.
Miksi talvi on kiva? Mitä? No, joulu. Joulu. Asutko sä Suomessa? Asutko sä? Ei. Mä olen Venäjällä. Venäjällä, joo. Kyllä. Venäjällä venäläiset juhlii uutta vuotta. Ne tykkää siitä. Uusi vuosi, joo. Ja Suomessa on tosi tärkeä, very important, tosi tärkeä tämä juhla, joulu. Joo, joulu. Talvella on joulu. Milloin? Monesko päivä? Se 7. tammikuuta. Joo, Venäjällä, kyllä. 7. tammikuuta. Entä Suomessa? Apua? 25. joulukuuta. Kyllä, joo, 25. joulukuuta. Hyvä, kiitos. No niin, eli joulu ja sitten Lu, esimerkiksi sulla on synttärit, syntymäpäivä talvella ja siksi se on kiva vuoden aika. Ja joo, no mitä voi tehdä talvella? Mitä voi tehdä talvella? Mitä? Hiihtää, luistella. Esimerkiksi hiihtää, luistella. Tämä? Luistella radalla. Tämä? Kata. Terve. Moi. Tervetuloa. Joo. Yeah. Hiihto, tämä. Hiihto, eli voi hiihtää. Mitä vielä? Tämä. Kuka tietää? Nara ehkä tietää. Evgeni, Peter, Lu. Hien. Luistele. Ei. Laskettele. Downhill skiing in English. Ja joo, laskettelo, kyllä. Voi lasketella, voi hiihtää ja luistella. Luistella, lasketella, joo. Fiorella no. Voi, joo. Voi, kyllä. Se on hauska. Joo, voit pyöräillä, kyllä. Miksi ei? Joo. Mikä tämä on, Evgeni, tämä? Mikä auto? Mikä auto se on? Mikä? Piotr? Ei? Lu? En tiedä, mitä se on suomeksi. Onko se moottorikelkka? Moottori. Moottorikelkka. Joo. Tai lumi. Kuule, Evgeni. Lumikelkka. Lumi, lunta. Joo. Lumikelkka. Moottorikelkka, tämä. Onko sulla, Evgeni? Onko sulla se? Onko sulla? Moi. Ei ole, joo. Osaatko sä ajaa sitä? Okei, en osaa. En kaikki ole ainakin. Joo. Mun isällä on kaksi. Isä. Mun isällä on kaksi niitä. Se tykkää. Se tykkää ajaa moottorikelkalla. Joo. Lu, onko sulla lumikelkka, moottorikelkka? Lu? Joo. Onko sinulla? Onko ei, ei. Ei. Joo. Mm-hmm. Osaatko sä ajaa sitä? Ajaa. Mm. Osaatko ajaa sitä? Joo. Ei. Joo. Okei. Okay. Minä osaan. En osaa. No niin. Kyllä. Joo, kyllä. Joo, osaan. Mm-hmm, osaan. No niin, hyvä juttu. Joo, mä osaan. Mä osaan.
Ai auttaa. Autoa. Ai autoa. Entä tätä? Osaatko tätä ajaa? Moottorikelkka. No niin. Osaan ajaa autoa, mutta en. Mutta en. Mutten. Joo. Mutten, mutta en osaa. Mitä? Ajaa. Moottori. Moottori. Lumi. Punto. Joo, kelkka. Moottori. Kelkka. Joo. Moottori. Kelkalla. Kelkka. Tai kelkkaa. Joo, kyllä. Kelkkaa. Kaksi. Voi olla kaksi. Moottorikelkalla ja moottorikelkkaa. Joo, okei. Hyvä. No niin. Elikkä talvi on kiva. Talvi on kiva. Voi hiihtää. Lu, sano kaikki nyt. Miksi talvi on kiva? Puhu. Sano kaikki. Mitä voi koska tehdä? Joo. Täville. Joo. Minä voin osaa. Minä voin ajaa moottorikelkkaa. Okei. Ja vielä mitä? Hiihtää. Joo, hiihtää, luistella ja lasketella. Joo, ja talvella on mikä juhla? Ja myös talvella on joulu. No niin, ja uusi vuosi myös. Joo, uusi vuosi myös. Joo, joulu. Ja minun vuosi. Syntymäpäivä. Ja sun syntymäpäivä, kyllä, kato. Aika kiva vuoden aika. Tosi kiva. No niin, kiitos. Hyvä. Joo. Sitten seuraava kesä. Kuka tykkää? Kuka tykkää kesästä? Ehkä Nara tykkää. Ehkä Petar tykkää. Joo, kesä on. Hyvä. Kyllä. Onko se sun lempivuoden aika, Nara? Kesä. Joo, minun lempivuoden aika kesällä. Joo. Mun lempivuoden aika. Kesä. Kesä. Joo. Ja kerro, miksi? Koska voi uida. Kyllä. Missä? Järvessä. Esimerkiksi jo järvessä. Järvessä, meressä. Kyllä. Mm-hmm. Tai joessa, joki. Joissa. Joo, kyllä. Me menin mokkilla. Joo, kyllä. Me mennään mökille. Ja. Kyllä. Kesällä. Joo. Onko teillä Suomessa mökki, Nara? Onko Suomessa mökki? Onko sinulla Ei ole. Joo, Venäjällä vai? Joo. Okei, kyllä. Mitä vielä? Uida, okei, tämä. Ota aurinkoa. Kyllä. Mä voin ottaa aurinkoa, kyllä, ja uida. Ja mitä vielä? Matkustaa. Kyllä. Joo, voin matkustaa. Joo, voin mennä lomalle. Loma. Ei ole työtä. Joo, ei ole työtä. Joo, loma. Kyllä. Mä voin matkustaa. Voin mennä lomalle. Loma. Missä sä olit viimeksi, Nara? Missä olit? Espanjassa. Ei, Portugalissa. Missä olet? Saksassa. Saksassa. Joo. Viimeksi. Joo. Last time. Viimeksi. Joo, Saksassa. Saksassa, no niin. Joo. Viimeksi olen. Saksassa. Ranskassa. Kyllä. Joo. Ja Ranskassa. Joo. Milloin?
Olitko sä kesällä viime kesänä vai milloin? Mara. Viime vuonna. Viime vuonna. Viime kesänä. Vai joo, viime kesänä. Kesänä. No niin. Viime kesänä. Ei kesällä. Viime kesänä. Joo. Jos yksi sana kesällä. Kesällä, talvella, kyllä. Jos kaksi, jos tämä viime tai ensi kesänä. Ensi kesänä, viime kesänä. Joo. Tänä kesänä, joo. Tänä kesänä. Talvena. Viime kesänä oli korona. Joo. Uli viime. Kaksi vuotta sitten kesällä. Okei. Okay. Joo, kesällä 2 vuotta sitten. 2 years ago. 2 vuotta sitten. Kyllä. Kesällä. No niin. Hyvä. Lu, onko kesä kiva vuoden aika? Joo, samoin 2 vuotta sitten kesällä. Joo. Missä sä olit? Olin Espanjassa. Espanjassa. Joo. Hyvä. Mä olin, joo, 1,5 vuotta sitten Espanjassa. Joo. Se on tosi hyvä maa. On lämmintä siellä kyllä. Kuuma. Joo, mä tykkään. Kiitos. Hyvä. Mennä eteenpäin. Eli talvi on kiva vuoden aika ja kesä on kiva vuoden aika. No entä kevät? Miksi kevät on hyvä vuoden aika? Piotr, haluatko puhua? Miksi kevät on hyvä vuoden aika? Koska kivalla kasvit... Joo. Kyllä, tosi hyvä. Luonto herää. Luonto, joo. Kyllä. Luonto herää, mä kirjoitan. Luonto. Milloin luonto herää? Milloin? Kesällä vai? Heinäkuussa. Kyllä. Huhtikuussa vai maaliskuussa? Huhtikuussa, kyllä. Joo. Luonto herää huhtikuussa, kyllä. Tai sitten luonto herää keväällä. Keväällä, joo. Luonto herää. Mitä muuta? Mitä lunta? Lumi. Lumi. Lua. Anteeksi. Lumi. Sula. Tosi hyvä, kiitos. Jep. Lumi. Lumi sulaa. Joo. Oli lunta ja ei ole lunta enää. Joo, lumi sulaa. Lumi sulaa keväällä. Hien. Mikä on sinun lempivuoden aika? Hien. Your favorite. Vaskotaita. Sorry. Vaskotaita. Kato. Kevät, kesä, talvi ja syksy. Joo. Mistä sä tykkäät? Mikä on hyvä? Tämä vai tämä? Hien. Tukkaan talvi, kevät. Kaksi. Joo, kaksi. Okei. Okay. Tykkään kevästä ja talvesta. Jos minä tukkaan kesää ja syssy 4. Ai, kaikista. Tykkäätkö? Kaikista. Niin.
Tosi hyvä. Joo, mä tykkään kaikista. Joo. Kaikista. No niin, kyllä. Kevalla luonto herää, lumi sulaa. Mitä muuta? Päivä on pitkä, onko? Tai ainakin se on pitempi kuin talvella. Pitkä. On valoisa, ei pimeä. Joo, talvella on pimeä. Do you understand me, Hien? Päivä pitkä. Joo, se on pitempi kuin talvella. Joo, pitempi. Päivä on pitempi. Joo, pitempi kuin talvella. Joo, kyllä. Ja on valoisaa, ei pimeä, ei. On valoisaa, joo. Kevalla. On valoisaa. Valoisaa, joo. Aurinko paistaa. Joo. Kyllä. Hyvä. Ja mulla on syntymäpäivä. Se on kiva. Kiva vuoden aika. Milloin sulla on syntymäpäivä? Hien. Milloin? Yeah. Sun syntymäpäivä. Birthday. Milloin? When? Kevalla? Syksyllä? Sinun syntymäpäivä. Syntymä? Joo. Yeah. Päivä. Joo. Milloin? Okay. Talvella? Ei. Syksyllä? Syksyllä. Syksyllä. Joo. Okei. Okay. Syksyllä. Joo. Olen syntynyt syksyllä. Joo. Hyvä. Syksyllä. Kiitos. Hyvä. Oliko vielä? Joo, oli. Kyllä. No niin, nyt syksy. Miksi syksy on kaunis vuoden aika? Miksi? Miksi se on kaunis vuoden aika? Kato. Koska tulee enää oranssi. Kyllä. Tervetuloa, Leila. Joo, kiitos. Joo. Mitä oranssi kerro? Mitä? Lehde. Joo, kyllä. Joo, ei sanomalehdet, ei. ei sanomalehdet, vaan puiden. Joo, puiden. Joo, puiden lehdet. Puhu, jatka. On? On. Keltainen. Joo, keltainen yksi. Keltaisia. Keltaisia. Joo. Vielä. Ruskia. Punaisia. Ruskeita, kyllä. Ruskeita vielä. Vähän vihreä. Okei, okay, vähän, joo. Vihreitä vähän. Okei, okay, vielä. Oranssi. Joo, ruskeita, vihreitä, keltaisia, punaisia, kyllä. Ja tämän ajan nimi on mikä tämä aika? Mikä nimi Suomessa? Kuka tietää? Mitä tarkoittaa nimi? Nimi. Leila on nimi. Okei. Okay. Syksyllä. Okei. Okay. Joo, syksyllä. Ruska aika. Okei, okay, ruska aika. Kyllä. Ruska aika. Ja Suomi on tosi kaunis, kun on ruska aika. Joo. Kyllä, koska puiden lehdet ovat värikkäitä. Paljon värikkäitä. Kyllä, joo. Paljon väriä,
Joo, ruska aika. Tykkäätkö sä, Leila, syksystä? Joo, tykkään. Mikä on sun lempivuoden aika? Kesällä. On kesä. On kesä. Joo, kyllä. Mun lempivuoden aika on kesä. Kyllä. Kerro, miksi? Koska enää paljon valoita, pitkää valoita enää päivä. Joo, kesällä päivä on valoisa. Valoisa. Joo. Ja lämmin. Joo. Ja lämmin. Ah, okei. Okay. Valoisaa ja lämmintä. Okei. Okay. Entä mitä päivä? Tai yö? Yö? Mitä? Päivä. Joo. Mitä päivä on? On pitkä. Kyllä. Päivä on pitkä. Ja, päivä on pitkä. Joo. Ja yö on valoisa, niinkö? Suomessa. Joo, ei ole pimeä. Ei ole. Täällä pohjois, ainakin Pohjois-Suomessa, täällä Lapissa. Joo, yö on valoisa. Ei ole pimeä, kyllä. Päivä on pitkä ja yö on lyhyt. Lyhyt. Yö on lyhyt, kyllä. Okei. Okay. Joo, uitko sä, Leila? Otatko sä aurinkoa kesällä? Uitko? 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 Uida. Uitko? Minä en osaa uida. No niin. Joo. Mä en osaa. Mä en osaa uida. Joo. En osaa uida. Otatko sä aurinkoa? Joo. Minä menen pihalla ja kävelen. Okay. Joo. Onko sulla oma piha? Vai? En kärjestä ollut pihalla. Okei, okay. Joo. No niin, ja missä sä istut? Penkillä. Penkillä, no niin, kyllä, ja otat aurinkaa. Joo. Joo. Hyvä juttu, kiitos. Entä matkustaminen, Leila? Matkustatko kesällä? Minä ei. Joo. En. Koska korona tekee. No niin, joo. Mä en matkusta koronan takia. Entä ennen koronaa? Ei. Ennen, before. Ei matkusta. Miksi? Koska minä en tule Suomeen nyt. Okei. Okay. Kaksi vuotta minä asun Suomessa. Joo, kyllä. Olen asunut Suomessa 2 vuotta. Joo. Mä tulin Suomeen. Joo. Mä tulin Suomeen 2 vuotta sitten. Kyllä. Mistä sä tulit? Somaliasta. Somaliasta. No niin, kyllä. Somaliasta tulin. Joo. Onko Suomi hyvä maa? Joo, hyvä maa. Okei. Okay. No entä talvi Suomessa? Paljon kylmä. Okei. Okay. Tykkäätkö sä talvesta? Ei paljon. Okei. Okay. Entä Somaliassa? Onko siellä lunta talvella? Ei. Ole. Joo. Aina plussakeli. Joo, kukko vuonna aina lämmin Somaliasta. Joo, kyllä. Koko vuoden aikana. Joo, lämmin. Koko vuoden aikana on lämmintä siellä. Ei ole lunta. Joo, ei ole lunta. Plussakeli. Joo. Okei, okay. Hyvä, kiitos. No entäs tässä kuvassa, mitä sä voit kertoa, Evgeni? Kerro. Joo, tämä kuva. Enää sata vettä. Joo, Leila, odota. Odota. Hetki pieni. Evgeni, joo. No, en tiedä. Mitä sä näet? Joo. Mitä sä näet? Sulla on silmät.
Ja mulla on silmät. Mulla on silmät, mutta on aika huonot. Ja... Okei. Okay. Niin on vaikea ymmärtää, mitä siellä on. No, on syksy. No. On syksy. Ja ulkona. Ja mitä, millainen sää on? Kata. Sataako lunta vai? Nyt. Vai sataa vettä, kyllä. Ja onko aurinkoista? Ei ole. Joo. Onko keltaista, vihreää vai mitä? Se on pilvistä. On pilvistä, kyllä. Onko harmaata? Onko harmaa, grey? Harmaa, synkä. Joo. Se on siksi ihan syksyttä. No niin. Kaikki on harmaata. Kato. Kaikki on pilvistä. Kyllä, Nara, kiitos. On pilvistä. Pilvistä. Joo, taivas. Taivas. Sky. Taivas on pilvinen. Joo. Taivas on pilvinen. Katsotaan tässä kuvassa. Kato. Taivas, tämä taivas, joo, taivas on pilvinen ja harmaa, kyllä, ja kaikki, kato, kaikki on harmaata, voi ei, joo, syksy, kyllä, en tykkää, kotona. Kyllä, alkaa tulee viileä. Kyllä, kiitos, Li, tervetuloa. Kiitos. Mä en ole huomannut, anteeksi, joo, kotona on kiva olla. Kun vettä sataa, joo, kotona on kiva olla, mutta ehkä ei ulkona. Li, mitä mieltä olet? Tykkäätkö sä syksystä? Li? Joo, kyllä. Joo. Syksy, miksi? Minun kolmanneksi paras vuoden aika, mutta kyllä tykkään syksystä. Joo. No kerro, miksi? Miksi syksy on hyvä? Koska sama kuin mitä Lu sanoi, se on raikat ilmat ja lämpin ruska on tosi kaunista. Kyllä, kyllä. Asut sä Suomessa? On, kyllä. Joo, no niin. Kyllä, ruska-aika on tosi kiva aika mun mielestä. Ja Suomi on tosi kaunis, Lapissa esimerkiksi. Ootko sä käynyt Lapissa? Li? Lapissa? Joo. Mutta okay. Ei syksyllä. Talvella. Okei, okay, talvella. No niin, tervetuloa tänne syksyllä. Joo, täällä on tosi kaunista. Rovaniemellä tai Levillä. Kuulu Lappien. Se on Pohjois-Pohjanmaa. Joo, mutta... Metsässä paljon... Marjo ja sieni. No niin, kyllä. Keräätkö sä, Piotr, keräätkö sä sieniä ja marjoja? Poimitko? Keräätkö, poimitko sinä? Joo. Joo, okei. Okay. Mitä sä teet niiden kanssa? Syöt sä vai syötkö, Piotr, marjoja vai mitä teet? Marjojen kanssa. Marjojen kanssa. Varieni kagu. Hilloa. Okei. Okay. Mä teen hilloa. Joo. Hilloa. Kyllä. Mä teen hilloa. Hilloa marjoista. No niin, kyllä. Myytkö? Myydä. Niin kuin kauppa. Myytkö sä marjoja, Piotr? Ei. En mä myö. Okei. Okay. Joo, syöt itse. Teet hilloa ja syöt itse. Kyllä, metsä ei ole virkot. Miksi? Metsässä ei ole virkot. Joo, verkkoja. Mutta miksi? Marja, ja mitä haluat sanoa?
mitä haluat sanoa? Mä kysyn sinulta, myytkö? Kato, myydä. Myytkö marjoja? Emme. No niin, joo. Me ei myydä. Me ei myydä, me emme myy marjoja. Tai me ei myydä marjoja. Joo. Mikä on ero? What is the difference? Miksi tämä ja tämä? Apua. Eikä on puhekieltä. Puhekieltä, jo tämä. Me ei myydä. Joo. Joo. Puhekieltä ja kirjakieltä kyllä. Osaat sä, Evgeni? Osaatko sinä puhua puhekieltä? Kyllä. Vähän, joo. Joo, se on tosi hyvä. Kaikki Suomessa puhuu puhekieltä. Joo. Miksi puhekieltä? Koska kaikki puhuu. Sitä puhutaan. No niin, joo. Me ei myydä marjoja. Joo, kyllä. Hyvä. Mitä sitten mä... Ehkä ei mitään. Elikkä on 4 vuoden aikaa. Talvi, kesä, syksy ja kevät. Joo. Ja kun sinä puhut milloin, muista, että jos yksi sana sitten la, kesällä, talvella, yksi sana vain. Joo. Talvella, kesällä. Sori. Mutta jos viime tai ensi, sitten nä. 2 sanaa. Viime kesänä esimerkiksi, tai viime talvena. Viime talvena. Joo. Semmoista. Kyllä. Ja inhokki on hyvä sana. Inhokki. Li. Mitä tarkoittaa? Inhokki. Li. En ole varma. Joo, ei ole varma. No, mitä ajattelet? Inhokke. Mun lempivuoden aika on kesä. Mun inhokke on talvi. Inhokke, tarkoitatko passion? Vai? En tykkää. Lempari. Joo, en tykkää. Joo, lempari, kyllä, lempi, lempari. Joo, lempivuoden aika, se on hyvä, paras. Paras, the best, ja sitten inhokke, hyi. Joo, en tykkää. Li, ymmärrätkö sä nyt? Nyt ymmärrän. Kyllä, tämän. Kyllä, joo. Lemppari ja inhokke. Lemppari, hyvä, tosi hyvä, paras. Ja inhokke, se on huono. Joo, kiitoksia. No niin, ja siinä kaikki. Paljon kiitoksia. Lopeteta nyt. Kiitos. Kiitos. Moikka. Joo, nähdään. Kiitos, kiitos, joo. Nähdään. Moikka. Moikka. Zabirajte.